così per resa. No, scusa, non... Maniac mortas. Oh. Cancer boy. Set qua mennäs. Oh, et vistas persee se. Aika rude heti alkaa tolleen. Jep. Sitä mäkä vähän. Mäkä vähän. Vittu, tein noin. Ah! Mikä imbesilli. Oho. Aha. Miten se explodin pillu meni pois? Ei, se olikin kolme rivi. Oikeesti ihan vitu kaasaa tää laukku. Mä en saanut vittu tyyli yhtään Tetriksiä. No en minäkään. Tarvii pitkään tonne. Okay, se oli sellainen juttu ja sit se ei yhtäkkiä enää ollukkaan. 13. On, onneksi on siellä sun puolella. Aatana. Mut sillä voi vain pannoa, että se oli semmonen... Mulla se ainakin näytti semmoiselta ihan normipalalta. Vittu. Aanu tuossa hulluksi. Ymmärrän. On kyllä nyt vähän huonoja paloja. Ainakin mun mielestä. Ai vittu, sit mä kusin vielä perseeseen. Ei se kannata. Joo, se ei oikein ikin kannata. Katsos perse on vittu kuiva. Ai vittu. Mitä vittua? Miks sun piti löytää syy? Hyvä. Tää missä näitä kuiluja. Hei, mä!
Mulla on 7 riviä. Vittu, miks mä laitoin ton tolleen? Neljä tois. 15. Lopee, laittakaa. Ei täällä, ei! Mä olin menossa sinne. Oi kikis. Ok. Pillu. Sen kaikki näin. Ei! Mitä siellä tapahtuu? Mä kusin vittu 2 kertaa putkeen. En silleen hyvällä tavalla. I figured. Oi vittu perse! Hei, voisko tulla pitkä perkele? Mä oon kyllä tää on nyt tosi hyvä. Mä en tiedä, onks mä saanut yhtäkään Tetristä sen koko paska aivan edes. Niin huolesti mulla on mennyt tää. Mä oon vaan vittu burnannut näitä rivejä. Laitetaan ruutu, niin mä saan 17. 104-3, attack. Me tapettiin Cancerus. Joo, harmi, että se oli ihan muutenkin melkein kuolemassa. Ehkä se oli saamassa rivejä pois, joten kuten. Overkill. Armokulma. Laita ton vitu korkealle ainakin mulle. No sä laitatko sen tänne alimmaks? Au, oh, fucke pappe pippe! Mikä
kusipää! Minä sain sanoit. Mä oon taaskaan saanut vitu pitkää aikaa Tetriksiin. Aha. Korkea kyrpä. Vittu perse. Vähän vitu huonoja paloja. Sori. Kaiken se oli, mut sori. Ok, mä rupean ottaa näitä rivejä. Ei vittu pylly! Tippu tässä. Ei olla iskus tänään täällä. Mä oon kyllä vaan tosi huolista. Mä en teistä tiedä. Siihen pääsit hardaan. Jep. Ja lahko ei ole lähelläkään. Kuoleman vaarassa. Anta mulle pelkkää paskaa. Joo. En yhtään. Se ei mennyt sinne vitun koloon. Se vaan tarttu siihen. Oh my god, mä olin tän lakon tarpeessa. Kannattaako tuohon laittaa? Tapattaako toiset? Oh fuck. Mikä miinakenttä mulla täällä? Joo. Olkaa ne menee vähän heikommin. No mitä? Saaks vittu noin tehdä? Ilmeisesti. Oh.
Vittu perse. Aha. Hyvä, koska mä en oo vittu saanut niitä yhtään tyyliä. Vaan burnaan näet vittu mun riveitä, joita ei edes oo kovin paljon. Vihdoin. Mitä vittu? Mulla onkin se ihan vittuna. Mulla onkin se ihan vitusti kans. Tää ei niinku alkanut tää vittu lahko jotenkin. Täällä on vitusti kuilu, mitä pitää täyttää. Sulla on ruusu tommonen maaginen pala. Oltis. Sulla on vieläkin semmonen. Se ei varmaan kuole. Kuole. Ja nyt tulee tää vitu skorpioporpio. Shii. Se oli nopeen. En siis sanonut tulleen. Tää varmaan sekin oli nopee, mutta... Aha. Ai vittu, se ei mennykään nopeasti. Jep, me ei vaan vinaa kanssa. Miksi miten tapahtuu? No se vähän loppui silleen yllättäen. Mitä vittua? Se ei antanut mun kääntää tuota. Aha, sua liimasta vittua.
teatterissa. Vai johonkin. Neljä toista. Täältä vai johonkin. Nopee. Toi, melkein. Mä olin saamassa ehkä kaksi riviä. Tää vittu saatanaa. Laittu heti haisee. Mutta kestää aika pitkää tää. Sitten se twistaa. Fucking twisti. Oi vittu, tosi kivaa. Miksi teki tolleen? Mikä perse pillu. Tärkeätä temppua, se ei oo mulle vielä tehnykään. Vittu, mä selitän sen. Ei, vittu persee. Sit seena tulkaa nopeammin. Jep, ne on vitun rasittavaa pistetty. Ei vittu perse! No aivan lakon puolen välissä. Tää häiritsee tää vitu liikkuminen ympäriinsä. Jep. Mä kuolin. Mä vittu nää mitään. Tää vittu pyörii nää vitusti tää. Joo, se on joku sen juttu. Vaan mut kuolijaks. Tuli vaan pakka saa paskaa. Mitä vittu mä lakotan? Ei! Tuossa kusit pillu. Kaks riviä tai jotain tollasta. Jotain sellaista. Aha, nyt tää on tälle instant. Nice. Aha, mä en sit saanut tota vittu kääntää ollenkaan.
Ai mitä vittua? Onks joku teistä elossa? Ihan kohta. Mä oon ollut täällä ihan vitu kauan. Tää vitu kärsimässä täällä. Niinku vauhdilla siellä. Älä puhu. Mä kuolen. On niinku 5 minuuttia tuolla taakeli taistelemassa. Se on ku siinä ei pysty sen aikana sen... Lakon aikana ei pysty tota... Vielä? Ressaa näin. Ei pysty... Niin. Se hidastaa sitä sikaa.